Seiska on saapunut nyt erittäin erikoiseen paikkaan. Ollaan pienen Fiskarsin kylän, vielä pienemmässä kylässä nimeltä Antskog. Mennään katsomaan tonne sisälle, kuka mahtaa asua tällaisessa olosuhteessa. Täältä paljastuu. Terve vaan! Hyvää päivää Vallu. Esittele meille, mitä tämä talo tarjoaa. 24 piilopirtti tarjoaa hyvin vähän kaikkea niin sanottua tätä, mitä oravan pyöräksi kutsutaan. Eli tämä on ensinnäkin erittäin ekologinen kaiken senkin suhteen, että tässä ei ole mitään ostettua, vaan kaikki on otettu tästä lähiystäväpiiristä. Eli täällähän on hyvin kollektiivinen ja sosiaalinen ympäristö ja se, että jos sulta jotain uupuu, niin kaikkea saa. Eli kaikki tämä niin sanottu sänkytoiminta ja kaikki nämä on otettu tuolta naapureilta, kun jotain on uupunut, eli tässä on niin sanotusti tällainen aikuisten pieni pyhäkkö ja sitten oman tyttäreni tuollainen pieni paratiisi tuolla yläkerrassa. Ja ehkä merkittävimpänä modernina asiana on jääkaappi. Jääkaappi on siinä mielessä mielenkiintoinen paikka, että siellä ainakin kesällä yritetään pitää jonkinnäköistä ruokaa tarjolla, vaikka mullahan toi ruoka nyt ei kauheasti maistu. Ja sanotaanko, että tämä viini siinä nyt ehkä tärkeimpänä tekijänä. Täällähän ei ole siis juoksevaa vettä millään tavalla. Eli täällä käydään niin kuin hakemassa juomat, eli vedet käydään hakemassa kaivosta ja oikeastaan lähteestä. Tuolla on kaivo ja sitten erikseen myös lähde. Pesuvesihän ei ole olemassakaan, koska se hoidetaan tuolla sitten kohta näyttämässä paikassa, eli joessa. Tärkein asia on tämä, eli kuten me kaikki tiedetään, niin Amerikassahan on survival-toimintaa, niin on mullakin täällä. Eli kaikki tärkeimmät tulitikut, kynttilät, muutama paistinpannu ja mitä tarvii, Jeesusteippiä tarvii aina ja vasaraa ja nauloja ja kaikkea muuta. Täällä on kaikki tarpeellinen, mitä ihminen haluaa, eli siinä vaiheessa, kun sitten se kolmas maailmansota alkaa, niin asiat on mulla ainakin kaiken kaikkiaan kunnossa. Yksi tärkeimpiä asioita on tietenkin suitsukkeet pitää olla, eli kynttilät ja suitsukkeet. Ainut lämmitys, mikä täällä on, toi pystypatteri, kynttilä ja sitten valoja on ainoastaan yksi lamppu. Eli tää on sellainen paikka, että täällä ei ole oikeastaan niin kuin mitään. Se, kun sä tuut tänne paikkaan, niin sä kuuntelet Järviradiota, sä pistät vaihdat verkkarit päälle, otat löntsärit jalkaan. Kenties rupeat miettimään, että mitäköhän sitä tekisi. Joo, pitäisiköhän mennä internettiin. Ai niin kuin se ei oikein toimikaan tällainen, joten siinä vaiheessa sitten pitää tarttua siihen kynä ja paperiin. Jos ajatellaan jotain idylliä, niin tuossa on olemassa siis joki. Eli täällähän käydään peseytymässä tässä joessa, eli tuohon lyödään pieni avanto ja siellä käydään peseytymässä. Lämmintä vettä ei löydy yhtään mistään, eli tostahan saa sitten itse soudettua, jos haluaa käydä vähän kartsalla, eli tuolla Fiskarsissa, niin tästä voi sitten soudella tuonne lähimmälle terassille. Ja tuolla on sitten sauna, joka voit laittaa illalla lämpimäksi. Ja kun ollaan maaseudulla, niin missä ne avaimet ja muut on, niin löytyykö ne täältä? Niin ei, kyllä ne löytyy täältä. Eli perinteisesti otetaan vaan kiinni tästä ja mennään kattokaas. Siitä vaan kuule laitetaan laudat lattialle ja sitten täällä on pesä, mihin lyödään puita ja tää koko sauna on sulle käytössä sit niin paljon kuin haluat käyttää. Ja sit kun sä oot hakanut tuon mukavan avannon, niin mikä siellä on ollessa? Et käyt välillä vähän, miten se sanotaan kauniisti, niin vähän pienentämässä pippeliä ja sen jälkeen tuut sitten palauttamaan sen takaisin tänne saunan lämpöön.